jotkut puhuvat, että ne on saavutettuja etuja, mutta voidaan alkaa tulemaan tilanteeseen, missä ne saavutetut edut menetetään vaan yksinkertaisesti yksi kerrallaan. Ja sen takia täytyy joka kerta, joka kierroksen puolustaa sitä TESin perustaa siellä. Liitto neuvottelee meidän TESin, joten en ole yksin näiden palkkakysymysten kanssa. Ja tämä turvaa myös minun palkkakehityksen. Jäsenelle on kaikki paljon selkeämpää, kun tiedetään pelisäännöt, tiedetään mitä maksetaan, milloin maksetaan, mistä maksetaan. Itse arvostan myös vapaa-aikaa ja lomarahat ja pekkaset ja tällaiset asiat tulee myös TESistä. Ne on myös minulle merkityksellisiä asioita. Meillä on hyvä työelämä Suomessa ja sitä halutaan edelleen parantaa. Mutta sitten taas pitemmällä aikavälillä, niin kyllä mä luulen sen, että tämä työmurros tulee viemään sitä asiaa eteenpäin, että se TESin sisältökin tulee muuttumaan. Nythän aina ollaan puhuttu vaan niin kuin TES-kierroksella siitä palkankorotuksesta. Kyllä mä niin kuin haluaisin nähdä, että se TES myös kehittyisi niin kuin vuosien varrella eteenpäin. Esimerkiksi sinne voisi tulla etätyöstä paljon enemmän. Enemmänkin ottaa huomioon sitä vapaa-ajan ja työn niin kuin lomittamista, miten sen saa paremmin toimimaan sitten eteenpäin. Pron jäsenenä myös yhteisöllisyys tuo turvaa. Mä oon aina niin kuin itse ollut sitä mieltä, että yhdessä sopimalla meidän pitää vaan niitä ratkaisuja hakea.